Moi. Miksi Venäjä, sen ohella, että se jatkuvasti tappaa siviilejä Ukrainassa, tekee jatkuvasti muita sotarikoksia Ukrainassa, niin miksi sen lisäksi se yhdessä Valko-Venäjän kanssa provosoi ja uhittelee NATO-maa Puolalle? Mun mielestä ainoa selitys on se, että Venäjä yrittää osoittaa lännelle, miten lähellä on kriisin eskaloituminen, ja tätä kautta se yrittää vaikuttaa länteen, että lopettakaa Ukrainan tukeminen, se on vaarallista. Mä oon tietysti täysin päinvastaista mieltä kuin Venäjä. Mun mielestä lännen pitää antaa entistä enemmän ja entistä nopeammin Ukrainalle kaikkea sitä apua ja tukea, mitä se tarvitsee. Kuten olette huomanneet, en pelkää VTV:ssä käsitellä vaikeitakin aiheita. Niinpä tartun nyt Gallupia sarvista ja totean, että Ylen viime Gallupissa kokoomuksen kannatus oli romahtanut yli 2 prosenttiyksikköä. Minun mielestäni selitys on aika lailla selvä. Kokoomuksen äänestäjistä montaa on häirinnyt tämä rasismikeskustelu, siis se, että kokoomus on hallituksessa perussuomalaisten kanssa, joiden keskeisten toimijoiden osalta liian monelta löytyy kaukaa menneisyydestä tai lähempää menneisyydestä erilaisia rasistisia kirjoituksia. He ovat sanoutuneet niistä irti, mutta itse ymmärrän tällaisen vaikutuksen kokoomuksen kannatukseen. Eri asia on se, että vaikka tämä on teoreettisesti tietysti mahdotonta, siis käytännössä mahdotonta, niin olisi mielenkiintoista nähdä, mitä nämä samat ihmiset, jotka ovat nyt pettyneet siihen, että kokoomus on perussuomalaisten kanssa hallituksessa, mitä he vastaisivat siihen, että mitä nyt sitten kokoomuksen tulisi tehdä. Vastaus saattaisi hyvin olla, että jep, perussuomalaiset ulos hallituksesta ja demarit sisään hallitukseen. Missä tilassa nyt sitten SDP tällä hetkellä on? Marin on ilmoittanut jättävänsä puolueen puheenjohtajuuden ja käytännössä vetäytynyt aika lailla siitä roolista. Eli hän on eräänlainen rampa ankka. No nyt sanottakoon niille kiihkeille Marin-faneille, että en nimitellyt Marinia ankaksi. Päinvastoin tunnen itsekin aikamoista sympatiaa tätä vaikeisiin paikkoihin joutunutta nuorta poliitikkoa kohtaan. Mutta mikä on SDP:n valmius lähteä hallitukseen? Mikä on SDP:n valmius viime hallituskauden katastrofaalisen talouspolitiikan jälkeen tehdä täyskäännös talouspolitiikassa? Lähteä korjaamaan tätä tilannetta, joka meillä on viime hallituksen jäljiltä. Ja kyse ei ole pelkästään, toisin kuin usein luullaan, taloudesta. Missä tilanteessa asiat muuten tässä maassa ovat? Joka katsoo telkkaria, lukee lehtiä, uutisia, verkkoa, tietää, että meillä on terveydenhuoltokriisissä, meillä on varhaiskasvatuskriisissä ja eilen torstaina illalla, anteeksi päivällä, OAJin, siis opettajien puheenjohtaja Katariina Murto sanoi sanatarkasti seuraava. Suomalainen koulutus on hälyttävässä tilassa, siis hälyttävässä tilassa. Sen jälkeen, kun meillä oli hallitus, joka mainosti itseään sillä, että se teki koulutuksen kunnianpalautuksen. Vaikka etujärjestöpuheenjohtajan puheenvuorosta ottaisikin liioittelun pois, niin kyllä koulutus, varsinkin perusopetus, on aika kurjassa tilassa Marinin hallituksen jäljiltä. Eli ne kokoomuksen äänestäjät, jotka on sitä mieltä, että perussuomalaiset eivät kuulu kokoomuksen kanssa hallitukseen, ja haluavat demarit heidän tilalleen, niin kysymys kuuluu, mitenköhän sellainen hallitus syntyisi ja ennen kaikkea, miten se onnistuisi keskeisessä työssä. Sitten tämä Tiitisen lista, joka on noussut myyttiseen maineeseen. Ihan alkuun ensimmäiseksi. Olen sitä mieltä, että niin sanottu Tiitisen lista tulisi julkistaa, enkä voi uskoa, että
Saksan tiedustelupalveluilla tai muillakaan kumppaneilla olisi mitään sitä vastaa, kun se näiden virastojen kanssa kunnolla kommunikoitaisi. Kyseessähän oli yli 30 vuotta vanhasta listasta. Toiseksi on tärkeää kaikkien ymmärtää, että jos tämä lista julkistetaan, se ei ole mikään yleisavain suomettumisen ymmärtämiseen. Kaukana siitä. Kyseessä on vihjetietona saatu luettelo noin 20 suomalaista, jotka ovat olleet, joiden oletetaan olleen, yhteistyössä itäsaksalaisten vakoijien, eli tiedustelumiesten kanssa. Kolmanneksi, jos ja kun lista julkistetaan, se olisi tärkeää kontekstoida, eli jonkun tutkijan pitäisi ensin päästä kertomaan jossain muistiossa siitä suurelle yleisölle, että mistä tässä kyseisessä listassa on kyse, ja ennen kaikkea, mistä siinä ei ole kyse. Neljänneksi, jos puhutaan suomettumisen ajan yhteyksistä itätiedustelupalveluihin, niin totta kai paljon oleellisempaa on suomalaisten vaikuttajien yhteydet KGB:hen, eli neuvostoliittolaisiin tiedustelumiehiin, ne oli miehiä, eli vakoilijoihin. Siellä on koko 70-luvun suomalainen eliitti, presidenteistä, viimeisimpään nuorisopolitiikkojohtajaan, korkeista virkamiehistä, talouselämän johtajiin. Siellä on järjestöjohtajia ylioppilasmaailmasta ja muusta maailmasta. Siellä on kaikki eliittiin kuuluneet. Myös nimittäin Seppo Tiitinen ihan itse olisi sellaisella listalla. Ja hän piti aivan oikein ja perustellusti yhteyttä Neuvostoliiton tiedustelupalveluun. Niille, joita nimet kiinnostaa, mä sanon, että lukekaa mieluummin vaikkapa emeritusprofessori Kimmo Rentolan kirjoja tai tohtori Alpo Rusin kirjoja. Niissä on suomalaisia nimiä, jotka tekivät yhteistyötä Neuvostoliiton ja Itä-Saksan tiedustelupalvelujen kanssa. Ja kyse ei ole mistään vihjetiedoista, vaan ihan tutkimukseen perustuvista suomalaista nimistä. Mutta nimiä kiinnostavampaa tai tärkeämpää olisi ymmärtää suomettumisen mekanismeja. Mistä se syntyi tämä ilmiö, miksi se kehittyi sellaiseksi kuin se oli, mistä oli kyse tässä yhteydenpidossa Neuvostoliiton, miksei vähän Itä-Saksenkin, mutta ennen kaikkea Neuvostoliiton vakoilijoihin. Tätä kysymystä, eräältä voin suomettumisen mekanismeja, käsittelee omassa tutkimuksessaan Vesa Vares, professori tuolta Turun yliopistosta, poliittisen historian professori, joka lokakuussa julkaisee minun nuoruuttani koskevan tutkimuksen Otavan kustantamana ja jossa näitä suomettumisen mekanismeja muun ohella pyritään avaamaan ja arvioimaan. Tämä BenTV ei ole mikään kaupallinen media, mutta jos nyt silti saan sanoa, että keitä nämä asiat kiinnostaa, niin kannattaa näiden Rentolan ja Rusin kirjojen lisäksi hankkia tämä Vesa Vareksen lokakuinen kirja. Ja vielä tästä Koranin polttamisesta Ruotsissa ja Aika on täys. Okei, no niin, moikkaa!